Chaseri olisi nyt kytkipaketti vaihdettu ja mitä tuossa nyt ihan vähän taakse ja eteen kokeilin, niin kytkin tuntuma on ainakin paljon parempi. Ei ole niin äkäinen, mitä se aikaisempi Extremen setti oli. Olen erittäin tyytyväinen nyt ihan tähän muutamaan metriin, mitä tuli tuossa kokeiltuun, mutta ei malta odottaa, että pääsee itse tie päälle. Nuutti oli auttamassa tuossa Iidan kanssa ja saatiin sitten mukavasti yhdessä toi laatikko alas ja laatikko paikolle. Samalla teki omaa autoa sitten tuossa toisella nosturilla. Kello on nyt 12:30 yöllä. Huomenna tuun siivoamaan sitten jäljet ja nyt kotiin nukkumaan. Voin niin kuin sanoa, että sain ainakin auto kondikseen tässä ennen kauden aloitusta. Elikkä sain sen kytkimenkin hyvissä ajoin tehtyä. Täällä niin kuin tätä lunta, niin kuin tätä vaan tulee, enkä mä enää jaksa niin kuin ollenkaan. Mä en jaksa tehdä lumitöitä, mä tiedän, että pari päivän päästä sulaa tosta ja sitten taas tulee vähän ja päästä taas lisää. En mä tiedä, ei mulla oikeastaan mitään sanottavaa enää tältä osin. Tässä eilen tuli asiakkaalta tämmönen RS200 manuaali Altezza myyntiin, eli välitysmyyntiin. Tätä mä otan sitten seuraavaksi tuosta työn alle. Tuossa oli 3 autoa ekalta pois, mitkä hoitaa, niin tää sulamaan ja tarkastamaan. Tää hoidetaan vielä leima ja sitä mukaan sitten myyntiin. Sitten tänään kuvailin tuosta ton Crownin. Tää Two-Tone 171 Majesta. Tää valmistellaan myyntiin. Ja sitten tässä kakkoskorimalli hybridi Alphardi. Tätä sitten kans myyntiriviä valmistellaan ja tää on todella mukava peli kyllä kaikki puolin. Tästä mä dikkaan. Mä en oo tossa kauheasti huudellut siitä meidän uudesta autosta, paitsi tosta Fairlady Zetasta, joka on matkalla. Muutamat siitä onkin kysellyt, että missä päin se oikein menee. Se on tällä hetkellä tulossa, arvioitu saapuminen on ensi kuun puolella, aika lailla tasan kuukausi. Siinä tosiaan oli ilmajousituksessa häikkää Japanin sataman puolella, se kävi sitten pajalla vielä fiksattavana ja sitten se laitettiin tulemaan. Eli siinä nyt normaaliin vähän kauemmin meni. Mutta tosiaan on sitten tuossa yksi käyttöauto tulossa ja sen pitäisi saapua sitten tämän kuun puolella tänne Suomeen. Katsotaan sitten, kun se auto saapuu, että minkälainen yksilö on kyseessä. Voitte heittää totta kai tuonne kommenttikenttää veikkauksia, mutta ei saa veikata, jos tietää jo. Näille Inka-vanteille saan huomen renkaat todennäköisesti. Heitetään ne sitten päälle ja todennäköisesti illalla menen sitten sovittelemaan myös auton alle, koska ei malta odottaa, että miltä ne näyttää siinä auton alla. Nyt onkin tiedossa aika monta tuommoista välitysmyyntiautoa, mitkä tulee tuossa myyntiin ja tekemistä taas on niiden parissa aika reilusti. Tuossa aika hyvin noita autoja meni ja nyt on tarvetta sitten lisää niin kuin autoille, niin on tullut tosi hyvin yhteydenottoa sitten niiltä osin ja valmistellaan sitten myyntiin sitä mukaan, mitä niitä autoja saapuu. Ensimmäinen kontti omia autojakin pitäisi sitten saapua tällä viikolla Suomeen. Ja siellä on tosiaan 4 autoa, ne kaikki 4 autoa on myyty. Katsotaan, minkälaista kalustoa sitten on tuossa ekassa kuormassa. Pakko sanoa, että tykkään, kun on omat rengaskoneet täällä työpaikalla, koska aina kun mä oon ennen joutunut niin kuin rengastyöt tekemään, niin mä oon aina joutunut käyttämään ne jossain ulkoisesti tehtävänä, eli rengasliikkeeseen, joka hoitaa ne mun puolesta. Niin musta on ihan piru jees, että pystyy tehdä itse nyt nämä hommat. Ja sit kun on jotain tehtävää tossa niin kuin myyntiautojen kanssa, niin on ainakin vehkeet siihen, että pystyisi tehdä ne, jos vaikka tilanne vaatii, että pitää nopealla aikataululla saada tehtyä. Apukettä mukaan niin menee paljon varmemmin, eikä tarvii sitten säätää liian paljon. Siitähän se rengas sitten sujahtikin paikalleen. Tosta vaan käännetään ympäri ja ilmaa sitten renkaaseen. Rengas vanteella ja sit vaan tasapainottaa koneen mukaisesti ja se on siinä ja auton alle sitten kiinni. Nyt olisi tosiaan renkaat vanteilla päällä ja aika hyvin mun mielestä nämä renkaat istuu tuohon leveyteen. Elikkä on hyvinkin linjassa ja mahtuu auton alle oikein hyvin. Ei ole mitään jäätävää venykää näissä. Luulisin, että ajotuntumakin säilyy vielä oikein maltillisena. Kevät se taas tulee kovaa vauhtia. Enkä yhtään ihmettele, jos huomen tulisi taas 15 senttiä lisää lunta. Siitä kuulkaas ovi auki ja otetaan vanteet sitten tonne sisälle ja mä näytän teille, että miltä ne näyttää tuossa auton alla. Pitäis tässä kyllä joku päivä tää talli rupee oikeesti siisti kondikseen ja tehdä tästä jotenkin viihtyisä. Kaikki jäänyt levälleen tuossa talven jäljiltä.
siitä etuvanne sitten ja vilkastaa yhdessä vähän. Talli nyt on vähän ahdas paikka katsoa tätä kokonaiskuvaa tästä, mutta siinä nyt ne on auton alla tällä puolella. Oikein hyvin istuu ja renkaat mahtuu sitten hyvin pyörimään kanssa. Erittäin tyytyväinen olin tähän hankintaan ja Inkakin näistä kyllä tykkää. Heittäkää kommenttikenttään mielipidettä, että oliko parempi vaihtoehto kuin edelliset. Eihän kaikki nyt välttämättä tykkää sitten, mutta makuasioita. Myyntiin tuli muuta tämmönen hybridi Alphardi, tää on sähköisellä nelivedolla, 8-paikkainen. Tätä valmistellaan sitten seuraavaksi myyntiriviin. Ja se oli nyt testissä tuossa muutama päivä, kun tässä oli vielä talvirenkaat alla, koska tää takatalvi vähän yllätti. 13 tonnia, ostakaa. Koko. Moi. Nyt on taas vierähtänyt jokunen aika ja mä en muista yhtään mihin on viimeksi jäänyt, mutta tekemistä on nyt piisannut, tullut tosi paljon myyntiin näitä autoja, niiden edistämistä myyntiin asti. On erityisen kiitollinen asiakkaalle, että saa myydä autonne puolestanne. Siinä onkin sitten tämmönen hybridi Crowni 3,5 litranen V6, täällä on vähän enemmän ajettu, 2500 tonnia. Tää tulee myyntiin, sitä valmistella seuraavaksi, tarkastaa ja pesut, putsit ja videot ja kuvat. Hybridi Alphardi, sen laitoin vielä tuosta lataukseen, kun puunattiin sitä sisältä, niin akku ehti siinä vähän tyhjentyä. Se tosiaan kuvattu, tarkastettu ja laitetaan myyntiin. Tänään tuli sitten tämmönen vapariautomaatti, neloskoppainen Supra, oikein kliini, siistis kunnossa, 146 tonnia ajettu. Tätä valmistellaan kans myyntiin. Ja sitten vielä tuli tänään tämmönen 200 koppainen bensakrauni 3,5 litrasella V6:lla. Ja siinä on hyvät varusteet ja se on vähän likainen vielä, kun tuli vähän pidemmältä matkalta. Se siistetään siitä ja saatetaan myyntiin asti. Sitten tuli tuommoinen Z12 Cube, se on tuolla pihalla ja no, kaikki autot on nähtävillä sitten tuolla nettiautopuolella. BM-myynti YouTube-kanavalla, totta kai kaikki videot käykää ottamassa haltuun ja laittakaa kanava tilaukseen. Näette aina sitten, että minkälaista kalustoa sieltä tulee. Meen nyt sunnuntaina, tänään on tosiaan perjantai, meen sunnuntai sitten Kajaaniin. Haen sieltä yhden Mitsubishi Airtrekin tänne myyntiriviin ja sitä sitten valmistella. Sunnuntai meneekin sitten kokonaan siinä auton haussa. Joo, tossa tänään olikin sitten lauantai-työpäivä. Se vierähtikin aika äkkiä. Tulikin sitten Fairlady Zeta myyntiriviin, jota lähdetään työstämään. Ja tosiaan käytiin perheen kanssa äsken tuossa laavulla. Käytiin grillaamassa ja nyt ajateltiin, että lähdetään tästä yhdessä ajelemaan kahdella autolla. Eli otetaan tämä Inkan Markki tästä tallista ulos ja sitten Benkku tulee mun kyytiin ja Bella tulee Inkan autokyytiin. Vaihdoin tuohon äsken toiselle puolelle noin vanteet kanssa alle ja katsotaan miltä se näyttää nyt päivänvalossa. Laitan vielä lasten istuimet molempiin autoihin, niin ollaan valmiit lähtemään. Ne näkee nyt vähän paremmin kuin enemmän tilaa kuin tuossa tallissa, että miltä noin vanteet näyttää tuossa auton alla. Ja on ne mun mielestä upeat kyllä tässä. Sopii oikein hyvin. Chaserin eilisen ajon jälkeen vähän likainen, mutta ei anneta haittaa menoa. Helkkari hyvä keli on kyllä tänään. Äiti tuli sisille kyytiin. Käytiin pyörähtää tosiaan tuossa Vantaalla, mutta siellä ei ollut nyt ihmeempää cruisingia, siellä oli joku vehkaalla cruising, mutta ei siellä oikeastaan ollut kalusto ollenkaan paikalla, niin käytiin vaan pyörähtää ja tultiin sitten tänne takaisin. Mut joo, ihan muutama klippi tosta äsken tuli vaan napattuun, niin on se hyvän näköinen.
Huomenna aamulla onkin sitten Kajaaniin lähtö. Mun lähtee juna tuosta 8.20 Mäntsälästä. Se menee Lahteen ja sitten yhdellä vaihdolla sinne Kajaaniin asti. Meen ottaa sitten asiakkaalta auton, joka tulee myyntiriviin. Eli siinä menee huomenna sunnuntaipäivästä kokonaan. Eli 8 aamulla lähtee ja sitten varmaan 8-9 aikaa illalla kotona. Mutta saadaan sitten Mitsubishi Airtrack tuohon myyntiriviin. Asiakkaalta nyt auto haettu, Mitsubishi Airtrack ja tän neliveto ahdettu, semmonen vajaa 240 heppaa. Aika mukava laitos, automaattiaskilla tää on ja mä täältä nyt suuntaan tonne Mäntsälää päin. Mä oon illalla 8 jälkeen himas. Jos mä otan tosta vielä pikku tauon, niin vielä vähän myöhemmin. Mut on tosta vähän ajamista. Tuossa tulikin sitten ihan yllättäen viesti, mä en muista mikä aamu se nyt oli, että auto olisi nyt niin sanotusti purettu sataman puolelta ja lähdettiin sitten hakemaan. Mä en nyt sieltä sataman puolelta mitään video ottanut, oli niin paljon hommia jo entuudestaan ja voin väittää, että oli niinku kiireisimpää aikaa, mitä mun yrityksen aikana on niinku ollut. Ja siihen päälle tuli sitten vielä 2-kontillista autoa. Eli 7 autoa siellä oli sitten noudettavissa ja niitä lähdettiin hakemaan ja oli kauhea säätö, että otetaan kuskeja. Kuskeja sitten ja perheenjäsenet tuli sitten jeesaamaan ja iso kiitos siitä. Ja tosiaan käydään vähän läpi, että minkälaisia autoja tuli. Sieltä tuli ihan ensimmäiseksi tämmönen keltainen Open Deck BP. Tää on vähän harvinaisempi, näkyy tosiaan täällä Suomen päässä. Se on tämmönen lavamalli sitten ja tää on sitten tosiaan myyty jo laivasta. Sitten tuli tosiaan tämmönen olivivihreä Toyota BB Open Deck kans ja tääkin myytiin sitten laivasta. Näitä BB:t nyt tuli vähän useampi, mutta tuli tämmönen oikea tyylikäs ja makea laitettu. Punainen, 1.5 NCP 3.1 BB ja sekin myytiin sitten suoraan laivasta. Ja sitten se neljäs auto, mikä oli tässä ekassa kontissa, oli Toyota Altec RS200 manuaalina. Ja se oli asiakkaalle toimeksiantunut tilattu. Eli nämä kaikki neljä autoa, mikä oli siinä ekassa kontissa, niin ne oli kaikki sitten myyty. Toisessa kontissa oli sitten meidän uusi auto, mistä mä tuun sitten ensi videolla kertomaan, näyttämään sitä vähän läpi tarkemmin. Ja sitten Toyota Voxy. Se on tämmönen tilaihme, 8-paikkainen. Ja tämä on Alphardista vähän pienempi, mutta hyvin samankokoinen sitten loppujen lopuksi. Tämä on nyt varattu, valmistelen sen niin kuin valmiiksi, että asiakas tulee sitä katsomaan. On sitä jo pidemmän aikaa tuossa odottanut, että pääsee sitä tsekkaamaan. Ja sitten tuli tosiaan tämmöinen 71 tonnia ajettu tuolta BB. Tämä on täysin alkuperäiskuntoinen, hyvän kuntoinen semmonen. Et katoin sieltä Japanin päästä niinku oikeasti semmoisen priimakuntoisen, koska noi BB:t rupeaa olemaan vähän semmoisia, että niissä on enemmän tai vähemmän jälkiä ja näin. Niin siinä on erittäin hyvä yksilö sitten jollekin seuraavalle. Nyt on tovi painittu näiden uusimpien tulokkaiden kanssa ja tosiaan nyt on 4 yöaikaa putkeen, kun mä oon 1-2 asti ollut yöllä töissä. Mä oon tosiaan aamulla herännyt, lähtenyt duuniin, sitten 5:30 aikaa lopetellut, käynyt himas jonkun aikaa, tullut sitten illalla uudestaan. Siinä about 7-9 aikaa takaisin, täällä sitten 1-2 asti yöllä. Ja sitten samaa rumpaa, mutta tekemistä nyt ainakin on, ei voi valittaa. Autoihin mä teen tarkastushuollot, eli tsekkaan auton läpi, jos siellä on jotain, niin merkkaan ylös ja tilaan sitten tarvittaessa jotain osaa ja vaihan sitten, kun mulla on se osa. Moottoriylityylysuodatin, ilmasuodatin, raitisilmasuodatin, sitten käyttöakunvaihdon sataman puolella kaikkiin ja sitten valomuutoksen teen jokaisen autoon itse ja sitten rekisteröinti katsastuksen hoidan. Nyt Altec RS200 manuaali. Tämä on ensimmäinen auto, jonka mä oon nyt yrityksen nimissä sitten kilvittänyt ja alusta loppuun asti hoitanut sen niin sanotusti kilpien väliin. Tää tuli asiakkaalle toimeksiantona, eli lähdettiin etsimään tämmöstä Altecaa asiakkaalle ja erittäin siisti yksilö sieltä sitten löytyikin. Ja huomenna aamulla, tai no siis tänä aamulla, kello tällä hetkellä vähän päällä 1:04 ja huomenna aamulla 7:20 asiakas on sitten täällä Mäntsälän juna-asemalla. Tulee yöjunalla sitten Oulusta ja luovutan tän asiakkaan. Aika maukas peli ja sitten saa heti aika hyvin kilometrejä alle, kun lähtee täältä Ouluun päin. Open Deckeihin homma on vielä takaksi, eli helat, ne sinne sitten vaihan vielä ja yritetään saada viikon päästä lauantaina sitten asiakkaalle luovutettu nämä
Eli molemmat BB:t, nämä Open Deckit, menee sitten samaan talouteen. Semmoset vähän harvinaisempi näky sitten täällä Suomen päässä. Kauppakin on käynyt erittäin hyvin, en voi valitella ollenkaan. On ollut kysyntää tosi paljon ja huomenna Fairlady Z lähtee tuosta eteenpäin. Asiakkaan kanssa tehtiin siitä kaupat, se lähtee sitten Seinäjoen holleille. Ja sitten tulee sieltä Bemaria vaihossa ja se menee täältä sitten eteenpäin. Mutta tota, jos ajatus huomen lähtee, että täällä luottaa huomen, asiakas tulee sitten huomen katsomaan tätä punaista BB:tä. Sekin tuli sitten Japanin päästä meikäläisen toimesta ja myytiin sitten tuosta laivasta suoraan. On se kyllä vaan pirusiisti yksilö, erottuu massasta todella todella positiivisesti. Hyvän näköinen. Mun mielestä sopii tämmönen helmiäispunainen tai mikä tää kändipunainen onkaan, niin tää niinku sopii tosi hyvin tämmöseen BB:hän. Törkeä siisti. Mä ajattelin, että ensi videolla mä näytän sitten meidän uuden auton teille, kun saadaan se tuosta vähän puunattua ja siistittyä, että minkälainen yksilö sieltä tuli ja minkälainen se on kokonaisuutena. Heittäkää kommenttikenttää jotain, jos jäi jotain mielen päälle tästä videosta, näistä autoista. Tykkää videosta, jos tykkäsit. Mä pahoittelen oikeesti, mulla on tässä nyt ollut todella kiire. Mä en ole päässyt editoimaan videoa, mä oon halunnut, mutta mä en vaan oon löytänyt aikaa. Mä yritän saada nyt, kun mä saan hommat tosta asattua, koska asiakkaat menee edelle. Koitan saada jatkossa normaaliin tahtiin niitä videoitakin sitten ulos ja mielenkiintoista sisältöä teille. Ja ei mulla oikeastaan muuta, nähdään taas ensi videon parissa ja se on tältä erää sitten. Morjens! Oi, meni inasin kaatua.